Rakas taivaan Isä, mä en oo koskaan ennen rukoillut, enkä mä edes oikein tiedä, miten rukoillaan. Niin anteeksi, mutta nyt on kyllä pakko rukoilla, sillä mulla alkaa syksyllä koulu, eikä meidän perheessä oo kaikki asiat kunnossa. Äiti on kotona, mutta oikeasti se ei haluaisi olla kotona, vaan töissä. Isäkin on kotona, mutta kun se tekee työtä koko ajan, kun sen tutkimus on koko ajan kesken. Kaikista eniten mä olen huolissani mun pikkusiskosta. Me ollaan aina yhdessä, paitsi syksyllä, kun mä menen kouluun. Viltti tossa jää aivan yksin. Sä et saa mennä kouluun. Tässä talossa ei lapset voi asua! Minne sä menet? Me muutetaan Alipulladin teidän luo asumaan. Muista, että me ollaan kylässä. Tässä pompitaan! Tytöt! Tytöt! Pirskati! Pentu! Seis! Tämä kyllä kostetaan.